Täällä jo on rakennettu lavaa kupsijuhlia varten on äänet ja torijuhlat on täällä 6 sitten. Kello ei ole nyt 2 vasta, niin 9 asti ihan hyvät kelit on täällä. Ja illalla sitten tänne katsomaan. Jumalauta, ei niillä on lämpö täällä. Hyvältä vaikuttaa. Hyvä ilta tulossa. Mahtavat juhlat tulossa. Ne, ketä ei pääse paikalle, niin Savon Sanomat striimi tulille. Toisaalta tää video tulee kyllä varmaan, tai tuleekin sen juhlien jälkeen, joten toi ilmoitus ei ole yhtään validi. Mutta oma vika. Mitäs ei tule tänne? Olin tuossa kirjastolla tämmösiä tärkeitä koulukirjoja nyt lainailemassa ja siinä sivussa sitten tuli nyt muutama pelikin otettua. Tässä vaan nyt on vähän sellainen ongelma, että pitäisi noita tärkeitä koulukirjoja lukkea, mutta se ongelma on, että minkä näistä pleikkaripeleistä nyt ensin asentaisi, että laitanko Digimoniin, Naruton vai Warrior Orosin lattautumaan ensimmäisenä. Hän tämä tänne takin alle menne. Mitäs Henna tykkäät mun paijasta? Joo, tässähän viime kauden joukkueen nimmarit. Pispoha ei enää pella, eikä Tuomisen Jassekka. Mutta on tässä nykyisiäkin pelaajia, esim. Sisse ja Antvi, Saarinen. Raideli, Pennasenkin pitäisi olla tässä. Mulla taisi olla viime vuoden video, kun mä kävin siellä Harkoissa. Kyllä se pitäisi olla. Se ei ollut kovin pitkä, mutta tässä on. Pelimiehiä. Toi on Superhonsun nimmari. Se on tärkein. Sitten tässä on Jake Service ja jengikin pitäisi olla. Pitäisikö tänään pyytää lisää nimmareita tähän? Mä en muista 44, kuka oli, mutta... Joo. Ei oo. Vasta ihmiset saapumassa, on tässä tunti vielä. On siellä ultra, tai niinku tosi fanit jo. Plus tää selostaja. Sitten on fanimyyntipistekin. Skriimi. Henna ei halua eteen. Mä tulin vähän tänne eteenpäin. Henna lähti vielä sokkarille. Puoli tuntia alkamissa, mutta pikkuhiljaa väkeä kerääntyy, mutta ei vielä oo. Tori kuitenkaan täynnä. Vielä on H-hetke. Kuka laittoi sen? Tänne vaan väkeä koko ajan alkaa kertymään, että katsotaan pääseekö täällä liikkumaan sitten tuonne peremmälle myöhemmin, missä Henna on. Kyllä sitä vaan väkeä on valunut. Hei, tältä pääsee enää liikkumaan, se pitää olla. Se on oltava koko juhla tässä. Kuopio, mikä teillä on meininki? Tähän alkuun, kun mä huudan Kuopio, te kaikki huudatte Bantsaa, ootteko valmiina? Joo! No niin, mennään! Kuopio! Bantsaa! Minä en oikein taho kuulla teitä, anteeksi vaan, odota vielä! Kuopio! Bantsaa! Vielä! Kuopio! Bantsaa! Kuka joukkue voitti tuplamestaruuden? Kupsi! Se on Kupsi! Kuka voitti? Kupsi! Se on just näin, jättää! Mä oon toi! Hei! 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 Hei!
Kokkiaudo tulevat tarjoilemaan äsken kuulun jazzbändille ohella myöskin Kalle Pakarnen, eli Kalle. Ja totta kai, kun Kupsin mestaruutta juhlitaan, niin mikäpä ilta se olisi, jos ei kesä ja yö soisi. Eli mukana on totta kai tänään myöskin Eini. Illan suuret tähdet, eli mestaruusjoukkueen pelaajat sekä valmennus saadaan myöskin tänne lauteille tuossa hieman myöhemmin, mutta illan ensimmäisenä vieraana tänne Muolimannavan lavalle haluan toivottaa lämpimästi tervetulleeksi Kuopion kaupunginjohtajan Soile Lahden. Palloseuran naisten joukkueen pelaajia taustoineen tänne lavalle raikuvien aplodien saattelemana. Tervetuloa! Jatkot! Tuon minä Hennaa tältä löyvä ennet. On ihan tukossa. Täältä ennen tuttuja löytä. On tää sen verran tukossa. Jotenkin tää bileepäin nyt sytyyttänyt. Seuraan rinne vaan, palkin koko Suomen, kauas Eurooppaan. Me tullaan Kuopiosta, Kallaveden rannalta. Me kaikkialla ollaan, tänään ja huomenna. Josta Kallan veden rannoilta sun vuokses täällä seisoon. Ole ole! Tule arvoisat kuopiolaiset! Ari Lahti! Yes. Mun mielestä Ari on tehnyt kyllä niin valtavasti kuopiolaisen jalkapallon eteen, että hän ansaitsee vieläkin isommat aplodit kuin äsken kuuluu! Ari! Silloin kun mä kuulin, että tämä minun biisi Kesä ja yö on aina voittolaulu, niin se oli mulle suoranainen ylpeyden aihe. Mä selitin siitä kavereille, ystäville, kaikille, tiedättekö mitä tapahtui. Musinga! Ei. Ja sitten jonkunilla, niin olihan se aikamoinen kaos. Joo, ja ihan hyvin on kyllä mennyt. On ollut kyllä upeata aikaa, ja tämä viimeinen vuosi on ollut kyllä niin kuin, tai viime kausi on ollut kyllä jotenkin tosi mieleenpainuvaa, että miten tämä joukkue on lisäarvoa aina niin kuin kukin joukkueen tekemiseen, että meillä on se joukkue ja valmennus ja se on ehkä se isoin perintö, mutta se kerta kaikkiaan vaan se työnteko. Mä oon täällä Honsu! Super Honsu! Saksman, seksi Saksman. Hyvät naiset! Tunteja se on kesän mulle.
lauletaan teidän jengi laulaa yksistään tämän kertsin. One, two, three, nyt mennään. On! On kesä ja yö, pois, pois, on arki ja työ. Joo, pitäkö sen voisi. Taas on mä onnellinen, saan vielä. Ja vielä kerran! Semmonen juhla. Taustabändi, bilebändi oli vähän heikko. Ei niin ihan ok. Ja loppumestaruusjuhlat ihan jees. Ei jaksanut eturivissä nyt olla, kun oli niin täyteen pakattu se. Vähän se mestarijoukko on. Väki kerääntynyt. Läpä nyt kun elää kun kumpaa ja moi. Täällä Jani ja Henna. Moi. Me ollaan juhlimassa HUPSin mestaruutta. Jolenes. Mä sanon pelaajat, että tulee. No ei ole näkynyt. Niillä varmaan free time, missä biljardit, eli kyllä ne tulee. Oho. Hä? Ei tuu. Mennään free time. Musiinga sanoi, että se on katsonut mun video. Se on paljon järkevää. Tuntuu jotenkin uskomattomalta, että legenda ja mestari katsoo mun video. Teki muuten Uppen saksarimaalin. Mä olin katsoa ihan livenä sen. Henna ei oikeesti edes tykkää futiksesta. Se on vaan kloorihunttaa ja niin kuin kaikki muut kuopiosta. Tää on oikeesti vasta mun toinen drinkki. Niin, ja ihan päissä. En ei ole. Ei tarvinnut en... kuusi kaljoni alkaa jo kielen kannattaa. En muuten ole. Kyllä. Ei nyt ihminen muutamasta voi mennä. Kyllä voi. Huomenna on opiskelijabille. Ihana oli Antin kanssa jutella. Säkin jutteli. Siinä on oikeesti, tää on sydämellinen joukkue. Nää niinku pelaajat, nää on ihan mahtavia tyyppejä. On mahtavia pelaajia, menestyneitä voittajia. Mut silleen kuitenkin huomioi fanit. Näinpä. Mulla on saatu Musiinga, mestari! Terve, tässä on Jolleta Musiinga. Mä haluan näyttää teille kaikille tänään, miten nautitaan elämästä. Nautin elämästä hetkestä, enkäkin. Näytähän mitaliin. Hitse, oi, painaa liikaa. Oi. Uppo, kattokaa tätä. Ei ole HJK pelaajilla. Ei. Kuka olisi uskonut, hei? Tuplamestaruus. Tässä tää kaveri. Tän My Date mä katson joka päivä. Jos sä haluut hymyn niinku sun naama, sun pitää katsoa tän kaveri My Date joka päivä. Kiitos. Oi. Siellä on Aatu ja Setin vaimot. Tuleva vaimo. Rasa. Mä tein YouTube. Oi, sieltä lähtee.
kahkista tyttöä. Tukki kertoi rakkosodasta. Kello on nyt 2, niin kivat juhlat. No torijuhlat ei nyt ehkä ollut niin hienot, mutta tuolla Jolenessa joukkuetta moikkasi. Ja pelaajien kanssa ihan hyvin kuitenkin kerinyt jutella. Ja heillä kyllä juhlat jatkuu, mutta minä olen omasta mielestäni ihan ollut tuolla tarpeeksi. Ja nyt sitten kotia tästä. Ja mukava ollut. Mukava oli. Kivat juhlat ja karaoke kovasti. Pelleet lauloja ihan ansaitusti, ei siinä mitään, mutta aika myöhään mennyt jo ja antaa nauttia sitten pelaajien ja taustajoukkojen nyt sitten tässä loppuaika ihan omalla porukalla. Ja mukavia tyyppiä ja mukavia pelaajia, hieno joukkue, niin kuin sanoin, ja hauska oli nähdä tässä ihmisiä ja kokoontua yhteen tässä mestaruuden kunniaksi. Ja tällä teen ihan hauskaa. Tällainen oli tämä KuPS mestaruusjuhla. Ja näin. Katsotaan, että koska seuraava mestaruus tulee. Ja ei mitään. Kaikkea hyvää vaan katsojille. En mä osaa nyt mitään järkevää sanoa tähän videon loppuun.